Joo. Jukurit Ilves, lopputulos 3-6 vierasjoukkue Ilvekselle Pekka Kangasalosta. Nyt ei paljon naurattanut. No ei tietenkään naurata, että taas oli jääkiekkopeli, mikä oli voitettavissa ja ei siihen pystytty, että nyt on hyvin vajaata tekemistä. Työmäärässä hävitään kaverille, vastustajille tällä hetkellä ihan niin kuin joka sektorilla, että ei se sen kummallisempaa. No jos nyt jotain, niin avauserässä kuitenkin pääsitte jonkun aikaa sinne niskan päälle ja johtoasemaan ja Ilveksen pakottamaan aika lisää, että semmoinen hyvä startti, mutta tämä pelin sisällä aika paljon sitten vaihtelee. Kyllä, olet ihan oikeassa, että lähtö oli jälleen hyvä, mutta se jänne ei kestänyt 60 minuuttia, vaikea sanoa, mistä johtuu, että ei olla valmiita, niin kuin, ei olla valmiita tavallaan tekemään itselle ja kaverille sitä työtä, joukkueelle sitä työtä, että vaikea sanoa, onko, no turha tässä selitellä. Niin, no se on tämä synkkä marraskuu, ja onko se nyt sitten sillä tavalla, että nyt illasta toiseen vedetään sitten ihan limiitillä, että onko se sitten väsyä? Ei, mä varmaan voi, jos selityksiä lähtee hakemaan, niin se nyt on se helpoin tie, mutta fakta on se, että eipä ne muut joukkueet ole väsyneitä, jotka tässä käy meiltä pisteitä ottamassa, että kyllä meidän on niin kuin nyt vaan se oma työnteko kaivettava ja saatava semmoinen räkävoitto tuossa, että tänään siihen oli hyvät mahdollisuudet ja luotto oli hyvä niin kuin tokan erän jälkeen, mutta jälleen samanlainen sulaminen sitten, mitä oli Kalpaa vastaan, että niistä nyt pitäisi päästä jollain tapaa pois. No, ei muuta kuin uutta kohti. Joo, kiitos. Kiitos.